Yes, jep. Kiitos lahjoittaneille tällaisesta Nestle-kahvista, että kiitos vaan oikein paljon lahjoittaneille. Ja ruvetaan maistelemaan tätä. Tosiaan semmoinen raikas tuoksu, minkälainen, no tuoksu on ihan semmoinen aika raikan oloinen tuoksu, minkälainen maku on, sitten maistetaanpas. Tosi semmoinen pehmeä maku, ei mitään hirveätä jälkimakua, tosi semmoinen hyvä kahvi. Että kyllä mä niin kuin antaisin tälle Nescafeelle, mä antaisin sen 5/5, tosi hyvää kahvia. Kiitos vielä kerran lahjoittaneelle tästä kahvista. Tulee kyllä tarpeeseen. Eli 5/5, ehdottomasti. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.